maitoa. Kahviahan me ostetaan kansa. Tätä juhlamokka. No vittu. Kaikki on näistä ilmat lähtenyt, saatana. Sellaisia löttöröitä. Nyt jumalautaa. Otetaan juhlamokka. Muutapa sitä ei tarvita. Kahvia ja maitoa nyt tänä päivänä. Joo, tiedähän on käymässä IP-mies ja... Terve! Keijo ja Kuopion Make. Kameran lopun vasta. Tuossa pojattaa tosiaan tuommoista savunakaa, erittäin tulinen. 9/10 on tulisuus. Mutta ei ollut tosiaan, kun testattiin, niin tuota... Ei ollut niin tulinen kuin olisi olettanut. Joo, ei se ollut silleen. Mutta... Kyllä se ruuan kanssa mennä. Siinä on IP pillumagneetti. IP-mies pillumagneetti 2014. Kyllä. Semmonen peli tämä. Ai niin, se on lukos. Se on lukos. Miepä savaa, voit käydä kumpaan sisällä. Käy vaan. Eikä tätä pillu haise penkiltä. No ei haise. Ei se haise. Semmonen on IP-miehen automaatti. Tämmönen tää on joo. 11 vuotta vanha ja hyvin toiminut. Kyllä. Mitäs IP on muuta puuhasta? No mitäs tässä? Ei kummempia. Makelluona ollut ja runnilla käytiin tossa ennen kuin tultiin tänne. Ja tossa kohta mennään syömään ja 9 mennään tonne keilaamaan. Joo. Sitä ennen täytyy tosiaan Kuopio ajella. Ja sitten naissi. Sitten pillun pielen illalla kun. Juuri näin. Joo, tänään kävi tosiaan IP-mies ja Kuopion Make ja Keijo tuossa E6363EE. Ja... Make tuo tosiaan semmoista chili-kastiketta. Tulihan siellä testattuakin sitä. Ei se kyllä 9/10 ollut se tulisuus siinä, että... Ja tullahan noita ruokkiin laitettua. Nyt ei oo oikein mitään ollut, mutta tuossa Fataalikorvetin pojat lähettää mulle tuossa setiin silihommia. Pulvereita sun sää tämmösiä, niin pitää niitä sitten ruokki. Jotta noita ruokavideotakin kun tekkö, niin niihin anna. Minähän tungin niitä joka paikka, niitä silihommia ja näin. Niin. Siinäpä sen näkyy. Tuossa toi sitten tosiaan mulle Kuopiosta toi joku kaveri tämmösen frisbeegolfin. Nyt on tämä on Innova Discord Innova Champion TN Fireway Driver. Tämä pitäisi olla kunnon kiekko, että pitää tää testailla jossain vaiheessa. Tuossa voisi joku päivä käydä pellomassa tuossa palauskilla tuossa. Sitten siinä on vielä kirje pottukoirille. Hyvä kiekko hävinnyt, sillä oli vähän urheilujuoma. PS kiekko ei varastettu. Hasko kessi. Terveisin Kuopion BMW-klubi. BMW-klubi. 5/5. Kuopion BMW-klubi. Sitten tässä on joku toinen postilaatikko, oli joku tullut kanssa. Piirustuksia. Hei Potto, haluaisin piirtää hienon piirustuksen sulle. Videos on todella hyviä ja viihdyttäviä. Joo, semmosia. Semmosen on. Atte. Terveisin Atte. Atte on käynyt semmosen postilaatikkoon Salloa tuomassa. Ei sinne mitään, kiitos. Kiitos näistä ja iso kiitos tästä frisbeegolfista, niin pääsään testailemaan, että laittamassa Bruno tuosta vähän kuule ponakua.
No ui, olipa hyvää. Olipa hyvää. Voisiko nyt päästä tämän kananmunin ja laitetaan tätä savunakkaa, poppumiehen savunakkaa sekka. Sinne vaan. Harreilusti. Se on hyvää ruokaa, vaikka tuossa nyt lukko, että erittäin tulinen, niin 9-10, niin ei tämä oo. Ei tämä erittäin tulista oo, ainakaan mulla. Miten voipa se jollekin olla? Jollekin olla tulisen. Tuu se nyt oikein immettyy tämä nakanuhi. Kanamunnen. Tullu on hyvä. Savunakaa leipä. Kanamunia tullu kyllä paljon syötyä, että joka päivä. Jotta kanamunan juttuja näin. Keitettynä tai paasettuna. Mitä? Mitä asiata? Ei oo tarvi. No niin, sinne lähti. Pimsaloret ja panit. Joo, sehän on sunnuntai-ilta ja tota... On sinne jotta tuossa oven takana käynyt ne. Jotkut on käynyt ihan, että ne on ilmoittanut, mutta tota... Sanotaan näin, että ne pienimmät nyt. Ihan pienimmät poikaset ja nuo, niin ei ne kato videota varmaan sitä edes tajua, että tuota, mitä minä olen sanonut, niin minä olen sitä sanonut tuossa pihassa, että elekkeepä pojat, tuluuko kuule, niin sitten sitä kuuluu, onko sorroja? Voi vittu näihin tarroin kanssa, perkele. Pitikin vittu keksiä nuo tarrat, perkele. Vittu kun olin jo, minä kun olisin tiennyt tuon tarrahomman, niin olisi jäänyt kyllä tarrat tekemättä, perkele. Ja siitä kotisivusta pitää sanoa, että kun siitä kotisivulta löytyy kaikki informaatio, perkele, kengänkoosta lähti. Kengänkoosta lähti, niin tota... En minä semmoisiin kysymyksiin just... Sen minä olen päättänyt, että... En minä semmoisiin kysymyksiin rupea vastailemaan sadoille ihmisille erikseen, mitkä minä olen videolla tai... Sitten kotisivulla löytyy kanssa informaatiota, niin mitkä näistä paikoista löytyy, niin minä niihin nyt rupean vastailemaan erikseen sitten, että... Ja näin poispäin. Ja ne kuuluisat kysymykset nimenomaan, että esimerkiksi, että milloin video? Milloin tulee video? Niin niihin minä en vastaa mitään. Toinen kysymys on vielä parempi sitten, että joko on tullut video? Niin siihenkään en kyllä vastaa, että tota... Jos ihminen on niin yksinkertainen, että se itse osaa sitä kanavalta mennä kahtomaan, että onko sinne tullut video, niin se on sitten voi. Se on voi vaan. Että en minä semmoisen vastaile yhtään mitään. Siitähän on sitä alastamasta homojutusta kanssa kyseltä, kun minä silloin venäsin, että minä sitä tarinanurkkaan, että ei minä jaksa sitä tarinanurkkaan tehdä. Minä voisin lyhyesti tässä nyt kertoa se homma, miten se meni. Niin... Elikkä Suomi 24 kautta tuossa on semmoiset... Pikku tärskyt ja se akka sanoi, että sillä on niinku kämppiksenä homo. Homo, että haettaa, kun se sanoi, no ei minua haettaa, että jos se homo on, että jos se ukko, niin ei minua haettaa mitään, niin tota... Minä menin sinne ja tota... Ihan peruskuviot ja... Sitten jossain vaiheessa tota, ruvettiin touhuamme ja oltiin sohvalla sen akan kanssa ja... Se akka rupesi imemään minun mulukkua ja tota... Niin siinä vaiheessa sitten niin... Kun alettiin niinku hommi, niin se homo ilmesti kuvioihin sieltä ja homo tuli siihen poloville, siihen sohva etten kanssa kuule työntyi ja tota sanoi, että hän haluaa, minä sitä kuule, minun mulukku et kuule koske. Ja se on, siinä mennöi nyt rajaa, että et varmaan, niin se koetti kuule siinä mainostossa kuule se homo, että kuule hän osaa imme paremmin kuin tuo akka ja se akka rupesi kanssa, että osso se. Minä sitä, no se on mulle ihan sama, mutta minun mulukku on sen, että kyllä imee. Ja tota... Se tuota niin... Minä en sano selvä, että alkoi se päässä se... Homo vai tota... Alkoi se päässä vai ei, mutta tota... Aika semmonen hilippeen oloinen se olisi, niin ja tota... Se kuitenkin niin lähti sitä matkoihin se jonnekin toiseen huoneeseen meni ja tota... Sitten ja... Mutta sitten kun minä olin kuule naimassa sitä akkoa...
kuule rysähti, kuule, niin se hyökkäsi takko ja se alasti tuota, niin hyppäsi minun päälle. Eli kun minä olen ihan perus normaali asennosta noista akku, niin se hyppäsi sieltä minun selkeä. Ja minä tunsin kyllä ihan selvästi, kun sen pallit minun perskannikolta vasten. Ja silloin minä pomppasin ylös ja minä sitä perkele kuule. Ja tota, mikä se on nyt homman nimi? Ja tota, se sanottaa nyt vaikka, että sen nimi on, olisi ollut Pekka se homo, niin se akka sanoo sieltä kanssa, että Pekka sä oot hassu. Minä sitä vittu nyt loppu kuule hassuttelut saatana. Ja kyllä minä silloin lähin helvettiin siltä veli housut ja laakka. Ja se homo rupes rääkymään hirveesti ja tappelemaan. Ja minä siinä ajattelin, että joutuuko tässä saatana alastamaan homon kanssa vielä painimaan. Ja tota, minä kuten ne sitten lähin sitä helvettiin ja tota, en ole sen jälkeen kyllä sen siihen talloitte astunut. Mutta se on tosiaan, monihan on kysynyt sitä just, että mitenkä tämmösiä pystyy tapahtumaan, niin no ei, kun sinne vaan Suomi 24 kautta tekemään reffejä, niin kyllä ruppee tapahtumaan. Mutta onhan siellä suuri osahan siellä, että on ihan ok akkoja. Että eihän tässä nyt loppussa ole, kun mitä minä olen tarinoita kertonut, niin eihän siinä, kun montako tarinoita nyt niistä on näitä epäonnistuneita. 7 vai 8, mutta tota, se on vain pikku osa loppussa siitä, että kyllä siellä ihan asiallisellekin reffeille pääsi, jos haluaa. Mutta siellä on niin Suomi, siellähän on Suomi 24, niin kuin, siellä on kaikki yksinhuoltajaäitit, kaikki tämmöiset, just niin vasta eronneet, kaikki tämmöiset, mitkä niin kuin, kippesti kuule haluaa sitä kikkeliä ja näin. Jaha, täälläkö sitä koetetaan vittu sisälle tulla ikkunasta? Vittu nyt! Ha ha ha!